Oletteko kattonut telkkarista tästä vuorikiipeilyohjelmaa Huippujengiä? Mun mielestä se oli ainakin niin hyvä, että mä jäin siihen heti ihan koukkuun. Meillä täällä Vaasavuorin huippujengissä on ihan oma vuorikiipeilijä, meidän silmälääkäri Reijo Linnola. Hän ei vaan katsele telkkarista, vaan hän kiipeilee vuorille itse. Mennään haastattelemaan Reijoa. Hei Reijo, kuule! Saisinko mä haastatella sua tähän meidän blogivideolle? No kyllä se sopii. Arvaa mikä on aihe? No oisko vuoret? Toi. Joo, siinä näkyy kuva Toklarajusten huippujengin paikasta. Siitäpä juuri. Sano nyt Reijo, mikä saa ihmisen tekemään jotain noin hullua ja vaarallista? Tärkein asia tietysti näissä on se, että sä näet tämmöisiä maisemia. Missään muualla ei pääse ottaa tällaisia valokuvia, jos sä oot korkealla ja näkyy hienossa auringonpaisteessa parhaimmillaan vuoret ja maisemat siellä alhaalla. Tää on melkein 7 kilometriä korkea vuori, Amadablam 6850 metriä. Tää kiivetään käytännössä 2 kertaan. Sä viet tavaraa yläleiriin, laskeudut alemmas, tuut taas uudestaan sinne ja tällä oltiin yli 20 päivää tällä reissulla. Mitenkäs mua kiinnostaisi nuo aurinkolaiset, minkälaiset aurinkolaiset siellä pitää olla? Tässä on yksi hyvä esimerkki. Pitää saada lasi, joka pannaan päähän niin, että se suojaa totaalisti täältä sivuilta, ylhäältä. Perusaurinkolasihan päästää valon täältä ylhäältä läpi. Tämmöinen oikea vuoriaurinkolasi, tämä suojaa hyvin sivuilta, edestä ja alhaalta kaikki. No mikä se on sitten parasta, mitä näillä retkillä on tapahtunut? Kun pääsee sitten huipulle, sä oot tavoitellut sitä, harjoitellut vuoden siihen ja sitten menee, nämä reissut kestää 3-4 viikkoa. Ja sitten jos tulee se huippupäivä, tämän jälkeen mentiin vielä yläleiriin, oltiin siinä 2 yötä, sitten pääsee yrittämään sinne huipulle. Ja jos se onnistuu, niin sehän se on se hieno. Seuraavassa videossa me nähdään, kun vauhdikas liikunnanopettaja Maria tulee hankkimaan uusia laseja. Pysy kanavalla!